Yle Vaalikone kysyi tavoitteista tulevalle valtuustokaudelle videon muodossa. Aika on 1 minuutti ja asiaa on paljon. Ajattelin, että kerron teille niistä 3 näin etukäteen. Mahdollisuudet liikkua ja harrastaa on tosi tärkeitä, jotta ihmiset voi pitää huolta omasta terveydestään ja hyvinvoinnistaan. Ja mun mielestä tulevalla valtuustokaudella Turun tulee investoida uuteen uimahalliin, kupittaa urheiluhallin peruskorjaukseen ja myöskin uuteen jalkapallohalliin. No, Turku on yrittäjämyönteinen kaupunki. Kasvu, työpaikat ja sitä myöden verotulot, kaikki syntyy yrityksissä. Ja mä haluan olla mukana rakentamassa yrittäjämyönteistä ilmapiiriä. Me voidaan tukea yritysten toimintaa monin tavoin, muun muassa madaltamalla hallinnollista taakkaa. Ja 3. tavoite on, että siihen mennessä, kun Turku täyttää 800 vuotta, eli vuoteen 2029 mennessä, kaupungin kunnianhimoinen tavoite saavuttaa hiilineutraalisuus on todellakin saavutettu. Tämä edellyttää monenlaisia toimia, muun muassa satsauksia uusiutuvaan energiaan ja päästöjen vähentämiseen. Se vaalikone aukeaa 4.3. ja nämä samat tavoitteet voitte käydä katsomassa sieltä.